Tiedätkö sen tunteen, kun on herätyskello soi aikaisin aamulla, ja sä oot siltä, en todellakaan jaksa lähteä yhtään mihinkään. Mut sit muistat, että sä oot lähdössä kalaa. Mieli muuttuu kummasti. Kello on nyt tosiaan 20:05 aamulla. Meikä heittää tästä kamat autoa. Lähden ajelemaan tuonne Niilolle päin. Se on tunnin matka sinne ja sitten vielä tunnin matka Koskelle, mutta tänään mennään. Tosiaan mä lähdin tossa 25:05 ajelemaan Jyväskylästä Niilon kohti. Mä näppäin sitä matkalta kyytiin ja sit jatketaan matkaa Kärnänkoskelle. Mulle tulee itselläni matkaa sinänsä yhteensä semmonen 160 kilsaa suuntaansa. Mut ei se mitään. Sen ajaa ihan mielellään semmosen kalastuksen takia, mitä Kärnänkoskella ei voi parhaimmillaan olla. Me ollaan itse asiassa siellä ihan kivasti onnistuttu aikaisemmilla talvireissuilla. Itse asiassa meillä löytyykin video YouTubesta viime vuonna. Pyörittiin siellä. Pakko sanoa kyllä, että bensastakin on tullut niin kallista. Kyllä tässä niin pistää miettimään, että kauan kun riittää oikeasti budjetti ajalla autoa kaavaan, kun ruveta pikkuhiljaa polkupyörää ostamaan. Huhhuh. No huomenta! Ei muuta kuin kamat kyytiin ja hyppäät itse perässä. No näin tehdään. Heti lähti. Tuplat kylmempää kuin mitä lupaa. Nice. Olisiko sinne tehnyt millä mennä heittää? Mä tiedän. Ihan hyvinhän meillä joulukuussa tuolla meni, mutta No joo. kyllä mä nyt oon tän päivän Kärnän-reissusta ihan vähintäänkin yhtä innoissaan kuin tohon jäämisestä olisi. Tää on kyllä ihan henkilökohtaisia suosikkimestoja kuitenkin heitellä. Kerros meille jotain tästä perhosta. No tää on kyllä nyt niin semmonen perusperho, että tää varmasti jokainen tuntee. Se on valkoinen liitsi ja se on ihan hyvä tämmönen talviperho taimenelle. Täällä on joskus saanutkin joku jotain. Itsekin tämän talven kaksi taimenta, mitkä minä olen saanut nyt, niin on tullut tällä kyseisellä sidoksella. Nyt kyllä rupeaa olemaan näpit jo heti alkureista niin kohmeessa, että ei saa oikein solmua tehtyä. Onnistuhan se lopulta. No niin, nyt saatiin kamppeet pistettyä kasaan ja lähdetään sitten pikkuhiljaa tuonne kosken varteen. Ja eikä sinne sitten muuta kuin lähdetään tuosta vallattamaan tämmöstä Mount Everestia seuraavaksi. Kyllähän tästä ihminen nauttii. Mitä nyt tuntuu? Epätoivoisen. Ei. Mäkin tipahin tänne. Mä en jaksa enää. Kyllä tässä vähän rupaa hajottaa jo. Tää on vasta ensimmäinen pisto. Niin. Ensimmäinen niinku se odotuspotti oikeesti. No jep. Mulla tuntuu, että kohta verenmakuisuus. Pikkusen pistää kovalle tää hanki. Kyllä tää nyt onkin. Ei ihmekään, että täällä ei ollut yksikään jalanjälkeä. No niin. Muut on ollut fiksuja. Ei oikein nää jalka nouse. Huhhuh. Ei vedetään vähän proteiinia naamaa ja pitää heittää. Mennään tuohon maisemapaikalle syössä. Anpa se ylös.
Sanotteko, että joskus on ollut mukava kävellä niin sitä rauhassa sitä joenvartta pitkiä? Vähän tsiiggailla ja chillailla siinä matkalla, niin nyt on kyllä tää meininki kaukana siitä. Oh. Verenmaku suussa kun painaa tuolla hangessa eteenpäin. Mut no joo, takaisinpäin jo helpommin, siellä on valmis polku. Niin, nyt on polku takaisinpäin sitten. Joo, on kyllä ollut melkoista meininkiä tänään vastaan. Oh. Et sä yllättävän sille, että ne on tuikkinut ne taimenet siinä. Olettaen, että ne kaikki on taimenet. Siis se on yllättävää, että ne niinku helmikuussa tuikkii ylipäänsä. Että kyllähän siitä on kuullut, että joskus ne tekee sitä, mutta jotenkin tuntuu vähän järjenvastaiselle, kun eihän sillä ole sillä pinnassa mitään elämää. Ei ole mitään hyönteisiä näkyvissä. Mitä ne sitten sinne pyörii? Jos on joku tuota suvannusta vielä kaivaa. Kyllä. Sä oot uskonut tämän kyllä. Toi nyt on niin paljon tuntuu itseä vastaan kaikki, kun on paljon niinku... Ensinnäkin on hirveän kylmä. Sitten hirveästi saa lunta. Niin. No, ehkä niin Vapaa-renkaat on jäässä jatkuvasti. Niin. Sitten huomasin myös, että tämä uskollinen Shimano Stradic Kela, niin eipä senkään jarru pelaa näillä pakkasilla. Että se on hirveän kun se säätää niinku kireelle, niin sitten kun se rupeaa puolella pyörimään tai saamaan jarrulta siimaa, niin se jarrun teho häviää sitä kokonaan. Sitten se siima juoksee melkein vapaasti. Et ihan mahdoton käytännössä säätää semmoiseksi, että se pystyisi niinku oikeasti jos tarpeen tulleesti luottamaan siihen jarruun. Hain tuolta sitten varakelaa jo Aravava autosta. Katsotaan miten ne pelittää. Tuossa on itse kuitusiimatkin puolella nyt tässä kelassa, että katsotaan kerääkö nyt ihan mahdottomasti jäätä sitten niiden kanssa. Ei ainakaan alkutestien mukaan oikeastaan edes ihan merkittävää eroa ollut, mistä on kyllä tosi yllättynyt. Ei sulla tulla mitään punamustaa streameria? Vois mulla tulla alle. Olisiko vörtti kokeilla? Joo. Tai joku ärsy? Tää on pinkki, tää liitsi. No sekin varmaan kyllä luulis kelpaava. Niin, tää on tosi pieni. Mä mietin, että pitäisikö kokeilla jotain vähän pikkusen isompaa, että se näkyisikin ehkä kauemmas. Niin. Täällähän ei mikään kristallinkirkas vesi oo. Ei ookaan. Niin, pikkunen taimen siellä. Ei oo mikään iso kaveri, mutta jotain. No niin, ja irti. Päivän tarina. Päivän tarina. Ja irti. Ei kai siinä. Se on hyväksyttävä nyt. Oho. Kala? Pieni, mutta taimen.
Oho. Mitenkäs sinä jäät siihen? Ei sieltä sitäkään näytillä. Kyllä nyt niinku koettelee, sanotteko, että ei niinku haaviin asti millään. Mut nyt oli kyllä oma kämmi. Sotkin vieheen kaukut tohon haavihavakseen kiinni. Että yllättävän vaikea haavia. Tai saada toi kala pudottua tänne haaviin pussin, kun ite on täällä puoli metriä täällä penkan yläpuolella. Sitten koittaa kurottaa tänne. Pitäis olla pidempi vartinen haavi. Niin pitäis olla. Noniin. Tää on parempi. Hei! No ei se nyt sitten ollutkaan sen parempi. Ehkä karvan verran. Se on kyllä niin täynnä juotikkaita pyrkky ainakin, että... Aha. Se on pohjassa. Se on ollut ihan pohjassa kiinni, joo. Ai vitsi. Sitten seuraava kysymys on se, että miten tää käsitellään. Ilman, että rikotaan kahlua, kieltoitaan nostaa sitä ihan hirveästi tuolta vedestä pois pakkaseen. Kylmää vettä. Semmonen. Tälleen pakkaskelee varsinkin on tärkeä tai pitää kalan silmät mahdollisuuksien mukaan vaan veden alla, niin ei pääse sitten jäätymään ja vaurioitu silmät. Kyllä se kannatti lähteä. Niin vaan saatiin taima. Kala. On kala. Tämähän tulee aika syvässä. Tää on isompi kuin aikaisemmin. Ainakin tää on hyvin piirretään. Miten se on kiinni? Se vaan kiinni jostain ulkopuolella. Joo. On se muuten niin musta taimen, että enpä muuten aikoihin nää. Kato miten mun tumma tää on. On mä enää tumma. Oh. Hyvää pöhinää. Nyt alkaa tapahtua. Rupes selkeästi niin jopa tulemaan ihan syöntiä. Samasta reiästä. Montako tärppiä sinne? 3. 3 tärppiä samasta reiästä. Asia. Kyllä. Ai. Kyllä se kannattaa helmikuussakin lähteä yrittämään. Turha jäämatkasta. Hyvä. Joo, meillä oli tossa ihan hyvää pöhinää tossa välisuvannossa ja siitä saatiinkin muutama taimenia. Kyllä. Nyt kuitenkin vielä ajateltiin, tässä vielä tovi aikaa niin kuin ennen hämärää, niin ajateltiin, että lähdetään vielä tuonne toiselle puolelle kuitenkin rymyämään. Riskiratkaisu tässä vielä. Joo, käydään katsoa, että jos sieltä kuitenkin löytyisi jotakin, että jos se aamun kalattomuus tuolla puolella oli sitten ihan vaan aamun huonoa syöntiä, jos siellä olisi nyt kalat vähän aktivoitunut. Lähdetään vielä koittaa. Me tulee ehkä vähän kiire rymyitä tonne, mutta
koitetaan olla nopeita ja kerätä vielä muutama heitto heittää ennen kuin tulee ihan pimeä. Otetaan otsavalon mukaan, niin nähdään tulla pois vielä, jos ehtii pimeäntyä sitten. Jes. Näin tehdään. Lähdetään juokseen. Pitää meillä vähän lisää rämpimistä vielä, mutta eiköhän me vielä siihen pysty, kerran tähänkin asti pystyt. Rupee kyllä jalat tuntuun siitä, että kengissä on joku 10 kiloa ekstra paino, alkaa olla lonkat aika loppu tähän. Huhhuh. Joo, kyllä tästä tikaheitto tämän päivän kalastuksia ja kyllä on pakko sanoa, että on ainakin takki tyhjä, että on kyllä kaikki mä annettu tänään. Rämmitty pakkasta ja lumihankea vastaan, että kyllä tässä nyt on kyllä mies loppu jo tässä kohtaa. Mut ei, on iloinen, että lähettiin. Mukava päivähän tää on ollut, vaikka onkin ollut tosi rankkoja. Muutama taiminkin saatiin. Ei tietenkään mitään jättejä, mutta on ne silti aina yhtä kauniita. Huhhuh, vielä olisi pitkä automatka kotona tai jäljellä kotiin, niin oikein mä lähdetään pikkuhiljaa autolle päin, vaikka matka saa. Nyt riittää.